Kainuu oli hieno paikka. Tajusin Kainuussa, että kaikki kainuulaiset näyttää taksikuskelta. Siis oikeesti. Me lähdettiin Helsingistä. Mitä lähemmäs me tultiin Kainuuta, niin sitä enemmän ihmiset näytti taksikuskelta. Joka oli tosi outoa, kun mentiin lentokoneella. Siis lentokentällä vielä jengi käveli silleen hyvässä ryhdissä. Heti kun kone lähti ilmaan, niin ryhti alkoi kumartua. Imatran kohdalla näki niin kuin ensimmäiset nahkatakit. Ja sitten kun laskeuduttiin, niin alkoi kuulla semmoista niin kuin maahanmuuttokriittistä kommentointia. Ja jos olisi ollut niin kuin keskiaika, niin olisi ollut varmaan niin kuin hangot käsissä. Mutta joo, siis oikeasti Kainuussa kaikki näytti taksikuskelta. Miehet, naiset ja jopa teinit. Teineilläkin oli sellaiset niin kuin sankamalliset handsfree. Se oli tosi mielenkiintoista. Että jos te luulette, että täällä on mennyt niin kuin taksiuudistus pieleen, niin käykää Kainuussa. Tilaatte taksi, niin tulee sellainen mopoauto. Kainuulaista lapsityötä. Ainoa, ketkä niin kuin ei näyttänyt taksikuskelta, oli taksikuskit. Ne näytti niin kuin maajussinen joku tai Tauskin niin kuin risteytyksen. Se on jännä. Hei, tää oli tässä. Kiitos, kun olet mahtavaa. Thank you.